Hei, mä olen Heikki Häkkä ja toimin Espoon työväenopistossa tuntiopettajana. Vedän muun muassa improvisaatiokursseja ja ohjaan Espoon opistoteatteria. Tämän ensimmäisen videoklipin aiheena on ääni. Tämä ääni, jolla mä nyt puhun, on niin sanottu normaali puheääni. Sen lisäksi meiltä löytyy alarekisteri ja ylärekisteri. Ja nyt lähdetään vähän tutkimaan näitä eri äänen korkeuksia. Aloitetaan täältä alhaalta. Kuvitellaan, että ääni lähtee ihan täältä vatsan pohjasta äänteellä U. Näin. Seuraavaksi syvä rintaääni ja kuvitellaan, että se resonoi tässä rintakehässä ja O-äänteellä. Ja sitten puheääni A-äänteellä resonoi täällä suuontelossa. Ja sitten mennään ylärekisterin puoleen E-äänteellä ja resonoi tässä poskiluissa. Ja ylin ääni I-äänteellä resonoi päälaella. Ja tätä voi sitten toistaa useamman kerran. Eli äänteet oli vatsanpohjasta U, rintalastasta O, suuontelosta A, poskipäistä E ja päälaelta I. Ja sitten vielä toinen ääniharjoitus, joka on tarkoitettu nimenomaan lämmittämään tätä suuapparaattia, eli saamaan artikuloinnin mahdollisimman selväksi. Ja tämä lähtee hyvin hitaasti ja nopeutuu pikkuhiljaa. Ja samalla tässä voi myös liikkua niin, että kehokin lämpenee ja saadaan tähän tietty rytmi. Ja tämä harjoitus alkaa näin. Samba, cananda, merinda, burba. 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 No niin, nyt on ääni lämmennyt ja kehokin lämmennyt ja vähän myös mielikin lämmennyt.